Kiitos paljon. Mä oon Otto Helve, mä oon lastenlääkäri ja mä toimin täällä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella asiantuntijalääkärinä tuossa tartuntatautien torjuntayksikössä, jonka nimi voi olla pikkusen eri tänään. Mä oon siis mun asiantuntijalääkäri tonttili sisältyy turvapaikanhakijoiden terveydenhuolto. Ja meitä on itse asiassa, meitä turvapaikanhakijoiden terveydenhuollon asiantuntijalääkäreitä on kaksi, minä ja Paula Tiittala. Ja jos te olette tässä vähän aikaa toiminut tai seurannut, niin sitten meitä on ollut myös Karoliina Tuomisto. Eli me kolme ollaan tehty tätä tointa tai tehtävää vuoden 2015 joulukuusta lähtien. Paula taisi aloittaa jo marraskuussa. Ja mun aiheena on tosiaan turvapaikanhakijoiden sosiaali- ja terveyspalvelut, ja nyt mä annan jo tässä vaiheessa semmoisen disclaimerin, että mä oon lääkäri, tämä esitys tulee pitkälti olemaan terveyspalveluista. Mä käyn läpi sosiaalipalveluja tässä ihan esityksen lopuksi, mutta että enemmän painotun tänne terveydenhuoltopuolelle. Jos tulee kysymyksiä sosiaalipalveluista, mä pystyn kyllä niihin niin kuin vähän räpiköiden vastaamaan, mutta pyrin vastaamaan ja sitten jatketaan keskustelua sen jälkeen ja autan löytämään sopiva asiantuntija, jos tarvitaan. Mä ymmärsin, että meillä on aikaa semmoinen parikymmentä minuuttia, jonka jälkeen on hetki aikaa kysymykselle. Jos teillä on ihan polttava kysymys, niin saa kyllä kysyä tässä välissäkin. Aina kun puhutaan turvapaikanhakijoista, niin aina on tärkeää käydä läpi sitä, että mitä turvapaikanhakija tarkoittaa. Mä oletan, että kaikki teistä aika pitkälti tietää terminologiaa, mutta ehkä mä otan tämän kokonaisuuden taas kerran esiin sitä varten, että ristiriitoja on paljon, ja niin kuin tiedätte, että tällä hetkelläkin paperiton termi on semmoinen, mitä yritetään vääntää erilaisiin muotoihin, ja voi olla, että tosiaan niin kuin viranomaistenkin osalta nämä termit joskus menee ristiin. Nämä on ne termit, mitä me käytetään, eli maahanmuuttaja on siis tämä kokonaisuus, niin kuin tiedätte. Pakolainen taas on tietty status, jonka henkilö saa siinä vaiheessa, kun on saanut turvapaikan, hän ikään kuin saa pakolaisstatuksen. Ja sitten se, mistä me puhutaan tänään, tai mistä mä puhun tänään, on turvapaikanhakijat, jotka on siis henkilöitä, jotka hakee suojelua ja oleskeluoikeutta vieraasta maasta, eli hakee tätä pakolaisstatusta. Tämä on henkilö, joka on jättänyt turvapaikkahakemuksen. Ja turvapaikkahakemus... Prosessi on semmoinen, että kun se turvapaikkahakemus on jätetty, sitten ollaan turvapaikanhakija, ja sitten se päättyy siihen, että saa joko myönteisen tai kielteisen päätöksen. Tässä on omat valitusprosessinsa, mutta että siinä vaiheessa sitten, kun on päätös voimassa, niin turvapaikanhakijasta tulee joko pakolainen, tai sitten kun vastaanottopalvelut loppuu, niin hän voi olla myös paperiton. Asiat ei ole koskaan ihan niin yksinkertaisia, mutta näin selkeyden vuoksi niin mä ajattelin, että käytetään tämmöisiä termejä ja mennään noin suunnilleen tällä jaottelulla. Mutta puhutaan turvapaikanhakijoista. Ja nyt sitten, sen mä sanon vielä, meillä on ollut Suomessa turvapaikanhakijoita aina. Ja se turvapaikkahakemusten määrä on ollut tosi tasainen. Niin kuin vuosia ja vuosia taaksepäin. Meillä on suunnilleen 3-4 000 turvapaikkahakemusta, uutta turvapaikkahakemusta vuosittain. Ja se ei hirveästi muutu. Se on ollut tosi pitkään sama, kunnes sitten vuoden 2015 aikana meillä tulikin sitten niin valtava määrä uusia turvapaikkahakemuksia. Te tiedätte taustan, vuoden 2015 alkuvuonna Euroopan alueelle, EU:n alueelle tuli huomattava määrä turvapaikanhakijoita, ja Suomessa se näkyi sitten oikeastaan loppukesästä 2015. Tämä kuva on semmoinen, että tämä alkaa vuoden 2015 tammikuusta, ja tässä on viikoittain kaikki uudet turvapaikkahakemukset. Vuosi 2016 alkaa tuosta suunnilleen XX, eli puolenvälin jälkeen, tuo ykkönen on ensimmäinen viikko vuonna 2016, ja sitten se loppuu sinne lokakuulle, mulla ei kuvaa tehtäessä ollut niitä loppuviikkoja tiedossa, mutta lähtökohtaisesti tästä näkee sen tilanteen aika konkreettisesti. Eli meille tuli syyskuussa yhden viikon aikana tuli se määrä turvapaikkahakemuksia, mitä yleensä tulee vuodessa. Ja tämä luonnollisesti asetti valtavia haasteita meidän koko tähän vastaanottopalveluun, mutta myös
terveydenhuoltoon. Aika nopeasti, tai ensimmäiset ongelmat tietenkin liittyy siihen, että mihin kaikki ihmiset laitetaan. Tilanne, ehkä sitä tilannetta silloin syksyllä kuvaa vähän se, että silloin oli tämmöisiä niin kuin järjestelykeskuksia. Otetaan se Tornion esimerkiksi, että meillä oli paikka, minne keskitetysti tuli turvapaikanhakijoita heti, kun he rajalta tuli, ja sitten heitä pyrittiin saamaan mahdollisimman nopeasti semmoisiin paikkoihin, joissa he pystyvät yöpymään turvallisesti ja jossa on jotain tämmöisiä palveluja olemassa saman tien. Ja se tilanne oli semmoisessa pisteessä, että Torniossa laitettiin ihmisiä bussiin, ja kun bussi oli täys, sitten laitettiin seuraavaan bussiin ja sitten lähetettiin kohti etelää ja sitten ruvettiin soittaa, että missä siellä etelässä olisi se paikka, minne nämä voisi mennä. Eli tilanne oli, tämä lukumäärä oli semmoinen, että jouduttiin tekemään aika paljon semmoisia ratkaisuja, jotka sitten tehtiin ad hoc. Mutta että pian sen jälkeen sitten, kun tämä vastaanottopalvelujen osalta nähtiin, että kuormitetta on, niin aika pian näkyy myös, että terveydenhuollon osalta tullaan semmoiseen tilanteeseen, että kuormitus on poikkeavaa. Ja nyt niin kuin ehkä muistatte, tästä rupeaa olemaan jo vähän aikaa, mutta 2015 vuoden lopulla ennen tätä ykköstä, joka on siinä siis tosiaan 2016 eka viikko, niin se uusien turvapaikkahakemusten määrä rupesi laskemaan. Mutta tämä porukka, joka tuli siis loppuvuodesta 2015, ja sitten se määrä rupesi pikkuhiljaa laskemaan näiden turvapaikkahakemusten osalta. Tässä on niitä lukuja. Mä just sain alaikäisten osalta vielä päivitetyt luvut. Tämä on ollut käsipeliä osittain tämä laskeminen, sitä varten siinä on kestänyt pitkään. Uusien turvapaikkahakemusten määrä oli noin 32,500 silloin vuonna 2015, ja yhä vuonna 2016 se oli vähän tavanomaista korkeampi, mutta ei mitenkään hirveän paljon. Et jos me ajatellaan, että 4000 hakemusta suunnilleen tuli vuodessa sitä ennen, niin alle 5500 tuli sitten 2016. Lasten osuus, niin alaikäisten turvapaikanhakijoiden osuus vuonna 2015 oli lähes 9, tai vähän yli 9000, mikä tarkoittaa, että yli joka neljäs oli alaikäinen turvapaikanhakija. Ja nämä on ne maat, jotka on ollut ne tavallisimmat lähtömaat, Irak, Afganistan, Somalia ja Syyria lähtömaina. Viime vuonna alaikäisten määrä oli noin 1600. Suuri määrä ihmisiä, joista jokaiselle kuuluu, tai jokainen aikaan sai, on tiettyjä toimia terveydenhuollossa, joihin jokainen oli oikeutettu, ja näiden terveydenhuoltopalvelujen määrän tarve kasvoi siis huomattavasti. Terveydenhuoltopalvelujen tarve kasvoi huomattavasti. No nyt sitten, niin kuin te olette varmaan tässä aamupäivän aikana ja varmaan tässä muutenkin oman työnne kohdalla olette huomannut, että tämä niin kuin oikeudelliset seikat ei ole aina ihan yksiselitteisiä silloin, kun puhutaan eri statuksella maassa olevista ihmisistä. Ja turvapaikanhakijat muodostaa vielä oman entiteettinsä. Tämä on niin kuin lainsäädännöllisesti hyvin selkeä erillisryhmä, mutta käytännön työntekijän kannalta, eli terveydenhuollon ammattilaisen kannalta, tämä on hyvin epäselvä kokonaisuus. Ja mä vähän avaan sitä, että mitä terveydenhuollon palveluja turvapaikanhakijoille kuuluu. Ja koska se ei ole ihan yksiselitteistä, niin sitten se on ehkä helpointa ajatella niin, että meillä on kaksi ryhmää. Meillä on aikuiset ja sitten alaikäiset. Alle 18-vuotiaat ja sitten yli 18-vuotiaat. Ja sitten on itse asiassa on vielä raskaana olevat naiset ja lakitekstin mukaan vammaiset, jotka aika lailla liittyy siihen lasten kokonaisuuteen. Että käsitellään tätä nyt kahtena eri kokonaisuutena. Aikuisille kuuluu kiireellinen sairaanhoito ja välttämätön terveydenhuolto. Lapset on aika helppo. Lapsille kuuluu kaikki sama kuin mitä kuntalaisillekin. Sitten meillä on vielä tartuntatautilaki, joka on siis 2017 eikä 2017, joka määrittää tiettyjä oikeuksia terveydenhuoltopalveluihin. Mutta sitten näiden lisäksi kaikille turvapaikanhakijoille kuuluu myös sitten terveystarkastukset.
Mutta tämä on tärkeää muistaa, että jaetaan yksinkertaisuuden vuoksi kahteen kategoriaan, lapset ja aikuiset. Aikuisille kuuluu välttämätön ja kiireellinen, lapsille kaikki. Näin yksinkertaisestihan se ei käytännössä sitten tule menemään, mä kerron siitä pikkusen, mutta että noin lähtökohtaisesti tämä helpottaa käsittelemistä aika paljon. Se kysymys, mitä mä syrjähdän vähän, minä ja Paula ja Karolina ollaan tehty työksemme sitä, että me seurataan tätä turvapaikanhakijoiden terveydenhuollon toteutumista, mutta me toimitaan myös konsultteina sitten, kun terveydenhuollon osalta tulee ongelmia joko vastaanottokeskuksissa tai sitten terveydenhuoltoa tuottavissa, on se sitten sairaalassa, terveyskeskuksessa tai yksityisellä lääkäriasemalla. Jos tulee ongelmia siinä, että ei tiedetä oikein, mitä palveluja kuuluu antaa, tai ylipäätään kliinisiä ongelmia siihen liittyen, että tähän statukseen liittyen, niin sitten me ollaan pyritty vastaamaan näihin kysymyksiin Maahanmuuttoviraston oman terveystiimin kanssa, jonka osa me ollaan. Ja ne tavalliset kysymykset liittyy siihen, että kun te muistatte, että aikuisilla oli kiireellinen ja välttämätön hoito, niin mitä se välttämätön hoito oikein tarkoittaa? Kiireellinen hoito on lakitekstin mukaan vähän helpompaa. Se pitää sisällään sen, että sairaus ei saa pahentua. Mikäli kiireellinen hoito on sellaista, jonka pois jättäminen hankaloittaa vamman tai sairauden, sairaus tai vamma pahenee sen myötä. Mutta sitten on myös terveydenhuollon ammattilaisen arvioima välttämätön hoito. Ja tämä kokonaisuus on mielenkiintoinen, koska teistäkin suuri osa täällä on terveydenhuollon ammattilaisia. Jos teiltä kysytään, että onko se työ, mitä te teette, että onko se välttämätöntä, niin aika harva loppujen lopuksi terveydenhuollon sektorilla tekee semmoista työtä, millä ei ole mitään väliä. Että ei tämä oikeastaan, niin kuin tämä mun lääkärin työ tai mun sairaanhoitajan työ tai terveydenhoitajan työ, ei sillä ole mitään merkitystä eikä se ole välttämätöntä. Eli aika pitkälti tämä kysymys on semmoinen, että se on jo niin kuin terminologisesti jossain määrin haasteellinen. Mutta käytännössä se lakitekstin mukaan perustuu siihen, että se on sen ammattilaisen siinä tilanteessa, missä hän turvapaikanhakijan tapaa, niin siinä tilanteessa välttämättömäksi katsomaa hoitoa. Mikä tarkoittaa sitä, että jokainen tämmöinen päätös välttämättömästä hoidosta tehdään siinä potilastapaamisessa ja sen potilastapaamisen yhteydessä. Sitä varten me ei olla pystytty antamaan semmoisia ohjeistuksia kentälle siitä, että mitkä on välttämättömän hoidon rajat esimerkiksi silmälaseissa tai mitkä on välttämättömän hoidon rajat hammashuollossa, koska ne on riippuvaisia siitä tilanteessa, missä tämä yksittäinen ihminen elää ja siitä taustatiedosta, jota tämä kliinikko saa siinä vaiheessa, kun hän turvapaikanhakijan tapaa. Ja lähtökohtaisesti me ollaan pyritty aina ajan sitä linjaa, että silloin kun on ristiriitaisia lausuntoja, niin pyritään ottaa huomioon se potilaan etu, niin kuin nyt kuuluu meidän kaikkien tehdä. Ja oleellista tässä kaikessa on ollut muistuttaa ihmisiä siitä, että lapsille kuuluu kaikkea, että alle 18-vuotiaita ei koske tämä välttämättömän hoidon kriteeri lainkaan. No käytännössä näitä terveyspalveluja tuotetaan siis koko terveydenhoitosektorilla, turvapaikanhakijoille siis tarkoitan. Maahanmuuttovirastolla on tämmöinen vastaanottoyksikkö, joka vastaa siitä, että näitä palveluja tuotetaan turvapaikanhakijoille. Ja maahanmuuttoviraston vastaanottoyksikössä on tämä terveystiimi, jonka osana minä ja Paula tällä hetkellä ollaan, jossa on sitten sen lisäksi ylitarkastajia. Ja me konsultoidaan paljon. Meiltä tulee paljon kysymyksiä liittyen tähän, että miten turvapaikanhakijoiden terveydenhuoltoa toteutetaan. Ja niitä itse terveyspalveluja tuotetaan siis sekä vastaanottokeskuksissa. Jokaisessa vastaanottokeskuksessa on terveydenhoitaja tai sairaanhoitaja per 150 turvapaikanhakijaa. Ja näissä vastaanottokeskuksissa tehdään niitä alkutarkastuksia. Sen lisäksi vastaanottokeskuksen hoitaja tekee paljon sitä akuuttivastaanottoa. Myös tyypillisesti vastaanottokeskuksen hoitaja on se henkilö, jota jos turvapaikanhakijalla on joku akuutti lääketieteellinen ongelma, hän kääntyy vastaanottokeskuksen hoitajan puoleen, joka ohjaa sitten eteenpäin. Julkisessa terveydenhuollossa toteutetaan pitkälti päivystys, erikoissairaanhoito luonnollisesti ja sitten neuvola, kouluterveydenhuolto. Te muistatte, että alaikäisille kuuluu kaikki sama terveydenhuolto, joten he on oikeutettu lastenneuvolaan ja kouluterveydenhuoltoon, opiskeluterveydenhuoltoon tiettyyn rajoituksen.
Ja sitten yksityisten palvelutarjoajien kanssa on tämmöinen kilpailutettu sopimus siitä, että Aava ja terveystalo toteuttaa seulontatutkimukset ja myös virka-ajan sairausvastaanotot. Ja se, mikä on tärkeää muistaa, että maahanmuutto korvaa kaikki nämä kustannukset. Eli maahanmuuttovirasto maksaa vastaanottokeskuksille kaikki ne kustannukset, mitä turvapaikanhakijoista on tullut. Turvapaikanhakijoille kuuluu siinä alkuvaiheessa seulontatutkimukset. Mä en käy noita yksityiskohtaisesti läpi, mutta idea on se, että nämä seulontatutkimukset tarjotaan kaikille turvapaikanhakijoille. Lähtökohtaisesti ne katsotaan, että se on riippuvaista siitä, että mistä maasta turvapaikanhakija lähtee, että onko hänellä seulontatutkimusten tarvetta. Mutta siihen vaikuttaa myös se, että minkälainen se matkareitti on ja minkälaisissa olosuhteissa on oltu. Alkuterveyshaastattelun perusteella ohjataan sitten näihin seulontoihin. Ja ne ei ole pakollisia, ei ole pakko osallistua seulontaan. Suurin osa kyllä toki sen tekee. Sitten mennään rokotuksiin ihan nopeasti myös. Rokotusten osalta te muistatte taas lapsille kaikki samat, aikuisille välttämätön ja kiireellinen. Aikuisille on ohjeistus siitä, että mitä aikuisille tarjotaan, eli vahvistetaan heidän rokotustaustaansa. Mutta lapsille aloitetaan kansallinen rokotusohjelma, jos ei ole näyttöä siitä, että rokotuksia oltaisiin saatu. Usein sitä näyttöä ei ole. Sitten mä otan esille vielä mielenterveyden nopeasti, koska niin kuin te olette varmaan hyvin tietoisia kaikki, niin mielenterveysongelmat on koko ajan ollut kasvussa. Niin kuin näiden, jotka on hakijavaiheessa vielä osalta, se on ollut tiedossa jo silloin, kun tämä suuri määrä ihmisiä uusia hakemuksia jätti, ja niiden mielenterveysongelmien määrä ei missään nimessä ole hävinnyt päinvastoin. Vastaanottokeskuksissa tähän on pyritty vastaamaan sillä, että nämä vastaanottokeskusten terveydenhoitajat ja sairaanhoitajat on saanut ohjeistusta siitä, miten kohdata mielenterveysongelmia. Vastaanottokeskuksia Lahden seudulla on tämmöinen turvapaikanhakijoiden erityistä tukea vaativan, no sillä on oma nimi, TEVA-yksikkö kuitenkin, erityisen vaativaa tukea tarvitsevia yksikköjä ennensä oikein. TEVA-yksikkö, jossa on ikävä kyllä vain parikymmentä paikkaa, joka on koko ajan täysillä kuormituksella pyörinyt, mutta että myös vastaanottopuolella on ollut mahdollisuutta jollain lailla pyrkiä tukemaan sitä mielenterveystyötä näiden erityisen haastavien ongelmien kohdalla. Mutta sen lisäksi sitten on kidutettuja kuntoutuspalvelut, mielenterveysseuran palvelut ja sitten tietenkin julkinen terveydenhuolto sekä yksityiset palvelutuotteet, jotka tuottaa mielenterveyspalveluja. Ja tämän verkoston varassa pyörii suuri osa turvapaikanhakijoita tällä hetkellä, ja aina ne palvelujen saatavuus ei ole ollut sitä, mitä oltaisiin toivottu. Seurannasta nopeasti pyritään seuraamaan turvapaikanhakijoiden terveydenhuoltoa eri rekisterikeinojen kautta, mutta niin kuin te tiedätte, mikään näistä ei oikeastaan toimi hirveän hyvin, koska henkilötunnus puuttuu. Meillä on käytössä tämmöinen, tässä on siis eri näitä rekistereitä, joihin henkilötunnuksen omavat henkilöt, heistä kerätään tietoa niin kuin erikoissairaanhoidon, perusterveydenhuollon ja yksityisten palveluntuottajien sairauskertomusjärjestelmät ja sitten kansalliset rekisterit. Mutta kun HETUa ei ole, niin silloin tieto ei myöskään näistä ole poimittavissa. Mediatri-järjestelmä on vastaanottokeskusten oma sairauskertomusjärjestelmä, ja sitä pystytään jossain määrin hyödyntämään seurannassa. Mutta sen lisäksi me ollaan tehty sitten kyselyjä vastaanottokeskuksiin esimerkiksi. Mutta terveydenhuollon toteutumisen seuranta on hankalaa. Haasteet on se, että tiedot on pirstaleisia, ja lisäksi se, että tarvetta mielenterveyspalveluille ja terveydenhuollon palveluille on paljon, ja sitten meidän ohjeistukset on jossain määrin ristiriitaisia. Eli meillä saattaa olla paikallisia ohjeita, jotka on ristiriidassa kansallisten kanssa. Viimeinen dia liittyy sosiaalipalveluihin. Lähtökohtaisesti sosiaalipalvelut, tai pavelut, niin kuin tässä lukee, sosiaalipalvelut noudattelee sitä, että on oikeus, turvapaikanhakijalla on oikeus saada välttämättömiä sosiaalihuollon palveluja.
jos sosiaalihuollon ammattihenkilö arvioi ne välttämättömäksi. Vastaanottokeskuksissa tehdään sosiaalityötä, siellä myös sosiaalihuollon ammattihenkilö näitä arvioita tekee. Mutta että se, mikä on nyt tärkeä muistaa, on, että taas tässä on kaksi ryhmää, ja lasten osalta lapset on oikeutettu lastensuojelun palveluihin taustasta riippumatta. Ja tämä on semmoinen, nyt mä jätän tämän teille vähän niin kuin mieleen, ja etenkin ne henkilöt täällä, jotka on sosiaalihuollosta kiinnostuneita tämän sektorin osalta, niin nyt jos lähtee siitä, että minkälaisista oloista nämä lapset, jotka tänne tulee he yksin tai sitten perheiden kanssa, niin minkä asteista lastensuojelun tarvetta te kuvittelette, että nämä perheet tarvitsee, ja että onko konsteja selvittää sitä, että miten paljon palveluja he on saanut. Mä en ole tietoinen siitä, että tehdäänkö tämmöistä selvitystä, enkä ole tietoinen siitä, että onko sitä mahdollista tehdä, mutta tämä on semmoinen, mistä mä olisin ainakin kiinnostunut kuulemaan. Kiitoksia. Hyvä, paljon kiitoksia Otolle. Nyt on varmasti paljon kysymyksiä, joten nopeet syö hitaat. No niin, mä käytän sitten ekan puheenvuoron, niin lämmittelette hetken. Eli mä olisin kysynyt nyt Otolta tätä yhtä tämmöistä hot potatoa, mitä tulee tähän mielenterveysasioihin, kun puhutaan paljon siitä, että onko traumojen hoitaminen ok turvapaikan hakuvaiheessa, jossa on vielä kyseenalaista, että miten kauan ihminen tässä maassa tulee olemaan, niin minkälaisia keskusteluja te käytte keskenänne ja tässä terveystiimissä aiheesta? Siis tämä mielenterveyskysymys on niin kuin kuka tahansa, ei vaadi kristallipalloa sanoa, että 2015 syyskuussa olisi voinut sanoa, että tämä tulee olemaan iso kysymys. Et silloin kun palvelujärjestelmä on, siis meillähän on, niin kuin, tästäkin voi olla montaa mieltä, että onko näin, mutta että mielenterveyspalveluista keskustellaan paljon niiden saatavuudesta. Siis semmoisilla henkilöillä, joilla kuntapaikka on Suomessa, niin tätä palvelun saatavuutta, siinä on alueellisia eroja ja sitten palvelun niin kuin ikään kuin tasojen saatavuuserot on kanssa suuria. Ja nyt sitten, jos tulee tämmöinen ryhmä henkilöitä, joiden status on erilainen, joiden oikeus palveluihin on riippuvainen, niin sitten onko se kiireellistä ja välttämätöntä. Sekään ei ole niin kuin ihan selvää. Niin sitten kuka tahansa olisi voinut sanoa, että tämä tulee olemaan haaste mielenterveyssektorille ihan varmasti. Ja niin me tiedetään, että se on ollutkin, mutta että paljon työtä on tehty sen eteen, että turvapaikanhakijoiden ongelmiin pystyttäisiin vastaamaan. Tähän yksittäisen, siis mä oon täällä enemmänkin näiden niin kuin tartuntatautien torjuntasektorin osalta, niin sitten mielenterveyskysymyksiin täällä on paljon niin kuin perehtyneempiä ihmisiä vastaamaan, mutta nyt jos lähdetään tämmöisiin traumaperäisiin oireisiin, niin aloitetaan siitä, että kuinka pitkä se turvapaikkaprosessi on. Et lähtökohtaisesti 2015 syksyllä tulleet ei välttämättä ollut saanut edes ensimmäistä päätöstä vielä 2016 loppuun mennessä. Vaikka vuoden sisällä periaatteessa oli puhe, niin oli paljon henkilöitä, jotka on nyt vasta niin kuin keväällä ruvennut saamaan päätöksiä. Mikä tarkoittaa sitä, että he on saattanut olla Suomessa 1,5 vuotta. Ja sitten valitusprosessi saattaa kestää 1,5 vuotta, ja nyt mennään vähän niin kuin kauhuskenaarioihin, mutta että voi olla hyvin, että on mennyt 2 vuotta ennen kuin päätös siitä, että mitä tehdään, on tullut. Ja nyt jos lähdetään traumaperäisiin oireisiin, niin sitten lähtökohtaisesti tai sanotaan niin päin, että hoidon viivästyminen siinä vaiheessa, jos ajatellaan ihan pelkästään terveydenhuoltopalvelujen tarvetta, niin hoidon viivästyminen siinä vaiheessa, kun Suomeen ollaan tultu, sitten saadaan kuntapaikka, niin se palvelun tarve on huomattavan paljon suurempi seuraavien vuosien aikana, kuin se olisi ollut ilman tämmöistä varhaisempaa huomioimista. Mutta tämä on tosiaan asia, missä varmasti on risteäviäkin mielipiteitä, mutta että mä itse näkisin asian näin, ja olen ymmärtänyt, että mielenterveyspuolella moni myös näin ajattelee. Kiitos. Mitäs sitten ehditään muutamia kysymyksiä? Siinä on, oliko niin, siellä takana, ja sitten sen jälkeen Katja. Mia Luhtasaari oikeusministeriöstä, kiitos puheenvuorosta Otto. Mä kysyisin sitä, että minkälainen tuntuma teillä on siihen, että miten vastaanottokeskukset soveltaa näitä tarpeellisuusperiaatteita. Itsellä on sellainen tuntuma, että se voi olla hyvin monenkirjava, että mikä se niin kuin, että milloin se hoidon tarve on todella sellainen, että vaikka olisi lääkäri lähete, niin todella
turvapaikanhakija sitten päästetään sinne lääkäriin, jos siitä tulee kustannuksia? Se on, kiitos kysymyksestä. Se on hirveän hyvä kysymys. Ja tämä on, mä en niin kuin halua liikaa tuoda esiin sitä semmoista frustroitumista siihen, että miten vaikea on seurata terveydenhuollon toteutumista. Te olette ehkä osatietoisia näistä meidän kyselytuloksista, ja me seurataan siis laskutuksia. Eli me tiedetään, että kuinka paljon tutkimuksia on tehty joissain tietyissä paikoissa, mutta että semmoista niin kuin koko sen palvelupolun kattavaa seurantaa meidän on ollut hirveän vaikea tehdä. Ja nyt sitten tämä kysymys liittyy siis siihen, että turvapaikanhakija kokiessaan, että hän tarvitsee terveydenhuollosta apua, niin hän hakeutuu tämän vastaanottokeskuksen hoitajan vastaanotolle, joka arvioi sen tilanteen, että lähetetäänkö lääkärille vai ei. Että tässä on tämmöinen niin kuin portinvartijasysteemi siellä vastaanottokeskuksessa sisällä. Ja lähtökohtaisesti tietenkin luotetaan siihen, että terveydenhuollon ammattilaiset toimii terveydenhuollon ammattilaisen kaltaisesti, mutta kaikki meistä tietää, että asiat ei ole aina niin yksiselitteisiä. Ja mulla on sellainen käsitys, että tämmöisiä ongelmia on tullut vastaan, että tämä ikään kuin tämä lähetekynnys eteenpäin saattaa jossain olla korkeampi kuin jossain muualla. Ja näitä kyselyjä ajoittain Maahanmuuttovirastoon myös tulee ja niitä aina selvitetään, mutta ongelmahan on se, että turvapaikanhakijat ei välttämättä aina tiedä, minne ottaa yhteyttä siitä, kun tämmöisiä ongelmia tulee. Mutta että aina näihin perehdytään joka kerta, kun kuullaan, mutta että yksittäisiä tapauksia kyllä on tiedossa, että näin tämmöisiä valituksia on tullut. Tämä ei vastaa sun kysymykseen lopullisesti, mutta mä korostan sitä, että meidän on tosi vaikea niin kuin systemaattisesti selvittää sitä, että minkälainen tämmöinen ongelma on, ja lähtökohtaisesti järjestelmä toimii kuitenkin aika hyvin. Ottaa huomioon sen, että tämä ensimmäisen portaan palvelu, niin kuin se, että on mahdollisuus päästä terveydenhoitajan tai sairaanhoitajan vastaanotolle varsin nopeasti, niin se toimii hirveän hyvin. Näin me nähdään ainakin. Joo, eli Katja Wikström ja THL. Ihan nopea kysymys. Minua on aikaisemminkin kiinnostanut tämä tietty pirstaloisuus, minkä sanoit, että rokotepuoli on yksityisillä ja liittyy tähän seurantaan. Onko siitä niin kuin minkäännäköistä tietoa tai arvioa, että miten hyvin, että kun heidät ohjataan sinne rokotuksiin, niin kuinka moni sinne siitä ohjautuu, että miten kattava se heidän rokottamisensa on, kun yleisesti meillä maassa rokotuskattavuus on hyvä? Mä lasken, että mulla on noin minuuttia aikaa. No niin, lyhyt vastaus. Siis rokotuksethan ei ole yksityisellä, vaan ne on kunnallisella, yksityisellä. Siis rokotusten osalta se kilpailutus ei ole sisältynyt rokotusta, vaan rokotuksen voi toteuttaa, miten vastaanottokeskuksessa katsotaan, että sillä alueella voidaan toteuttaa. Nyt tullaan siihen mikä on niin kuin erittäin frustroiva kokonaisuus, mistä mä olisin valmis puhuin tästä seuraavan puoli tuntia ihan vapaasti, mutta nyt meillä on siis ongelmana se, että paikalliset ohjeet ja kansalliset ohjeet on ristiriidassa. Ja paikallisiin ohjeisiin on, niin kuin ne on, siellä saattaa olla sellaisia virheitä, jotka nimenomaan tekee sen, että meillä on esimerkiksi alueet, jossa lapset ei pääse lastenneuvolaan. Kouluterveydenhuollon toteutuminen Etelä-Suomen avin alueella on ollut niin, että suunnilleen puolet vastaanottokeskusten koululaisista pääsi kouluterveydenhuoltoon, koska katsotaan, että tai se ei vaan niin kuin erilaisista syistä toteudu. Ja nyt tämä rokotusasia on esimerkiksi semmoinen, että meillä on ollut paljon semmoisia vastaanottokeskuksia, jotka haluaisi toteuttaa rokotukset neuvolassa, mutta että tähän ei ole tullut sopivaa yhteistyömallia, jolloin sitten on tehty tämmöisiä erilaisia viritelmiä, jotta saataisiin jostain rokotteita. Kysymys oli se, että kuinka moni menee rokotuksiin. Meillä ei ole rokotuskattavuudesta täällä Suomessa vielä tuloksia, mutta tämän Tertusta te olette puhunut aamulla, niin Tertun Tertusta tulee lisää informaatiota. Mutta noin lähtökohtaisesti tämä Mediatri-järjestelmä on semmoinen, minne rokotustiedot pitäisi olla koostettu aika hyvin. Sitä kautta me pikkuhiljaa ruvetaan kaivamaan niitä tietoja. Hyvä. Sanotaan tässä kohden siis kiitos vielä Otolle.